On jotenkin tosi eri tuntunen kautta näköinen kuin klassikissa. Ei oo, ei oo, mä lähden menee. Moi moi. Moi moi. Mites mä en muuten nyt keskittynyt teihin ollenkaan? Jotenkin ihan aivokuolana vaan paineli. Joo, mä... Kato, mä oon pois jo. Huomaatko? Vittu. Ei, mä jää puskaan jumi. Hei. No. You cannot... Are you serious? Right now? Hyvät naiset ja herrat. Näinkin voi käydä tässä pelissä. Mä en pääse tästä mihkään. Voi jumalauta. Siinä halusin vaan demonstroida teille tuon. Tein sen tahalteni. Ihan tahalteen tein sen. Jumalauta. No niin. Uutta putkea. Mistä mä nyt pääsen tonne parhaat? Se on tuolta rakennuksen sivusta. Kuka sä oot? Sä et ehkä välitä musta. Saukos meillä ovenkin kivasti sinne. Tässä kyykyssä. Turun, turun, turun. Some guy the feds are handing over before he's flown out in a civilian plane. Okei. Tiedä yhtään mihin mun pitäisi nyt mukaan mennä. Mä vaan summa mutikassa juoksen täällä nyt ympäriinsä. Onks täällä niinku ketään missä? Kuka puhuu ja missä? Hmm. Tuolla olisi joku. Haluanko mä mennä ottaa sen vaan niinku... Otetaan se pois pelistä. Lorello hasn't the honor to even show his face. For a rat like you? Nah. Get in the car. Mitään muita täällä ei nyt näy. Mihinkä ne lähtee? Once Morello gives us the books, our accounting guys go through them with a fine tooth comb. No one's getting through here. Tell here these guys fly the coop before we're done. That's why we'll round them up. Pin charges on them that we know won't stick. But it keeps them in cells long enough for the scales to tip. This is gonna be some day in court. Tax evasion, money laundering, corruption, smuggling, prostitution. Yeah, the book's too big to throw at. We're gonna make history. How about he comes out on top? Mhm. Se meinaa siis tosiaan käräyttää meidät ihan kaikesta. Mitä ihmettä, Frank? Okei, me päästään nyt täältä alas. Tuolla olisi meillä auto. Molotoveja. Ehkä me otetaan toi auto. Täällä olisi kyllä niin paljon tutkittavaa kaikissa näissä tiloissa, mutta... Pitäisikö vähän kuitenkin? Hei, kato granaattejakin. Pitäisiköhän mun nyt koittaa tiputtaa täältä näitä kaikki, oho. Sä jollekin juttelit. Tässä mä vaan nappaan sut tästä täällä ohi menne. Oho, ai moi! Mikä meno? Tapassa! Olis pitänyt ehkä kattoo vähän ympärillensä.
Ota se auto nyt, ota se auto, ota se auto. Miksi et ota autoa? Vittu. Nyt mulla on sitä kaikki kimpussa. Tää ei nyt mennyt yhtään hyvin. Mistä perkele? Mä kiertelen täältä kauempaa sitten. Mä tiedän mihinkä ylipäätänsä mennä edes. En nyt osaa mua löytää mistä, enkä mä niitä. Kuinka olla totaalisen hukassa Mafia Definitive Editionissa? Jos mä nyt vahingossa vaikka löytäisin täältä se Franki. Vihreä auto. Eikö se nyt tommosella justiinsa lähtenyt? Hemmetin kun täällä otetaan sakkia niin perhanasti. Pitääkö mun ruveta oikeesti vaan riahuun täällä nyt? Musta vähän tuntuu, että mä en pääse kyllä sniikkaamaan ihan kaikkien taakse. Jos mä saan totakaan nyt hengiltä. Ihan tässä keskellä kenttää vaan sanoo, no niin, terve. Mitä? Oi saatana. Oh. Huhuhuhu. Voi vittu mitkä aseet mulla he. Ihan paska tää homma. Tää ei ehkä auttanut pätkääkään. Mulla on haulikolla ruveta nyt riehuun täällä. I can see you there. Oho, mihin mä oikein ammuskelen? Ei oo kyllä kovin pitkän tähtäimen aseita nämä nyt. Kurkkaas nyt sieltä. Mä en pääse kiertämään noiden selkää. Joten mä hyökkään suoraan kimppuun. Älä usko kiinni siinä nyt. Voi Tommi, kun sä osaat olla vammainen kaveri. Herra Jumala, sieltähän paiskutti molotoviakin vielä. No niin, olisi ehkä tarvinnut muistaa, että mullakin olisi niitä. Mistäs kohtaa tää nyt jatkaa sitten? Justi. Just ne. Olisi ehkä parempi löytää joku muu lähestymistapa tähän. Tähän hommaan. Pistäis toi ase nyt vielä piiloon. Tuossa oli noin granaatit. Ehkä mä saisin otettua sut täältä. Sulla on hyvä asekki. Ei, tää on vittu sulla mikään hyvä ase ollut. Paska ase sulla oli. Mihinkään muualle täältä ei nyt tunnu pääsevä. Granaatteja löytyy oikein kunnolla nyt. Katsotaas. Te kattelette sinne, jota mä voisin ehkä päästä tästä menee.
ilmaa tätä suute mulle. Mä en uskalla jäädä kuuntelemaan noita tohon, kun oli vähän turhaa jotenkin näkyvällä alueella. Äkkiä sut nyt tästä. Vittu, kun mä en näe. Onks tossa ketään muita, jotka vois nähdä? Kirjataan jostain täältä. Tää näyttäis tällä hetkellä menevä ihan kivasti. Jossain on nyt joku tossa, mutta miksen mä nyt näe sitä? Tossa. Toi kaveri näkee mut kyllä tuolta heti. Fuck. Näkikö se mut jo? Sen takia se tänne rupes tulemaan. Voisin teidät tietysti tästä ampuu molemmat, että ei siinä. Siinä on kiusallinen hiljaisuus. Nyt pojat lähette. Siitä. Ei saatana. Just kerkäsin vaan näkee, että nyt lentää. Saanko mä tästä heitetty? Ota sit. Se ei tainnut ehkä osua edes kenenkään. Oi Jeesus Kristus. Mun tarvisi erilaisia aseita nyt tähän kyllä. Ette voi tietää, missä mä oon. Eikä tiedäkään näköjä. Nyt taas molotoveja siihen valmiiksi. Onko pojat eksyksissä? Tuon takana on nyt yksi. Okei, se sytytti itse tulee. Ihan näes. Nyt meinaa joku plänkkää. Eikö sulta mitään hyvää asetta jää? Ei vissi. Mä haastan tätä yhtä täältä. Missä se on? Onks ton takana vai? Sieltä se tuli. Okei, tääkin toimii itse asiassa ihan kivasti. Saatana, nyt pois tosta, kun tossa on tuo räjähdetynnyrit. Luuleko, että pelottaa? Vai että näytät se naamas sieltä? Kun täällä nyt joku jossain vielä. No, ei näe. Let's go. Okei, sä olit sitten siellä piilossa. No voi jumalauta. Ammutaanko mua jostain muualtakin? Mikä on se sulla? Otetaan sotkani. Mitä helvettiä, kylläpä luotiin nyt tulee. Mä menen tänne. Tom. Frank.
Don sent me. I figured as much. I'm sorry it had to be you, Tommy. Anything you want me to tell him? I wish it could have shaken out better, but Morello finally came after me. It's okay. You can come out. Morello offered me a simple trade. The Don's account books for our lives and tickets out of this town. You hand the books over yet? I'm not so stupid, Don. They're safe. Morello was waiting for this. It's a key to a box in the Grand Imperial Bank downtown. I told Morello I'd hand it over after the plane was fueled and ready to go. His men were meant to fetch it before we left. I took care of them. Told them to get on a plane. Go on, March. Alice, get aboard. Frank, you're coming with us. Not right now, honey. Just get buckled in. Tommy and I, we have some serious business to discuss. But Frank... Get on the plane, March. For Alice. For me. Get on the goddamn plane, please. You been paid yet? Yeah. Now you've been paid twice. You take the ladies wherever they want to go. Yes, sir. Thank you, Tom. Christ, Frank. Why didn't you ask us for help? I guess I just wanted out. One way or the other. I'm tired, Tommy. Tired of lying to my wife. Tired of checking under my car every time I take a Sunday drive. And tired of waiting for the Don to put two in my temple. God damn you, Frank. Hyvä, kun pikanäppäimet on taas tuommoisessa näppäimissä, mistä Tommi menee yli just piiloon ja näin. Päästettiin sitten Frank lähtemään kuitenkin. Halo. Good afternoon, sir. Good afternoon to you too. Where's the safety deposit boxes? With my colleague downstairs, sir. Thanks. Niin, ei ruveta juoksentelemaan julkisissa tiloissa. Ei osoita hyvää käytöstä. Ihan nopea vilkaisu ympärille, koska jotenkin mulla tuli semmoinen deja vu. Ja täällä olisi ollut jotain keräiltävää. Mutta ei sitten kuitenkaan ilmeisesti. No niin. Pitäisikö vetää tosta aseesi? Aha. Onko tässä joku asetus, että... Olisi niin kuin, että automaattisesti tämä mieluummin lähtee käveleen kuin juoksemaan. En tiedä. Enkä viitti nyt käyttää aikaa siihen, että rupean käymään asetuksia läpi. Oi, mikä se syöllä? Aha, makasiiniin. No niin, 3/10. I need to access the deposit boxes for Frank Coletti. Ah, yes, Mr.
Angelo? Yeah. Mr. Coletti said it might be you who came, and to provide access. Please, follow me. No, Frank sitten osasi vähän nähdä tämän tilanteen, että se menee näin. Okei, niin se ihan tyhmää ei ollutkaan. Tommi, opeta se juokseminen nyt. Päinen aika.